Heissan! Mä en tiedä, onko sitä kauhean älykästä tehdä tällainen taloesittelyvideo-juttu siinä vaiheessa, kun tää kämppä on vielä aika sekaisin sittenkin, kun me ollaan muutettu just. Mut Keijo ja Salla lähti nyt puntille, niin mulla on aikaa tehdä tällainen, kun mulla ei mitään tekemistä ja tää on paljon hauskempaa kuin lukea tenttiin. Niin mä tein nyt tämmösen. Kattokaa mun uutta tukkaa, tää ei liity mitenkään tähän kyllä tähän kämppään, mutta eikö aika hieno. Joo. Tässä on siis eteinen. Siinä näkyy peilistä. Tästä ovesta tullaan sisään. Sitten tässä on kaikenlaista ryönää, kenkiä, ihan sikana. Ja Ilarin jotkut salmarit. Ja mitäs muuta täällä on? Näin. Tässä siis heti ensimmäisenä vasemmalla on mun huone, joka on aika sekaisin, vaikka mä yritin vähän siivota sitä, mutta mä en jaksanut nyt panostaa niin paljon kuin viime kerralla. Mulla on monta kaappia. Nyt tästä ei näe mitään, kun mä olin lähellä. Monta kaappia, josta Salla varmaan valtaa jotain. Peili, telkkari. Tää on kaikki samat jutut, mitä ennenkin. Paitsi Hello Kitty, jonka mä sain joululahjaksi, se on niin söpö. Uudet verhot. Uusi lamppu. Jee. Beatles-kalenteri. Jee. Tenttikirjoja odottaa lukijaansa. Saa odottaakin vähän aikaa. Ja mun hieno uusi kirjahylly, joka on nyt vihdoin oikein värinen. Ja Beatlesit ja jotain kamaa. Valokuvia. Onpas se sekaisin. Vaikka mä yritin eilen siivota sitä, mutta se näyttää kyllä vieläkin ihan hirveältä. Noin. Jees. Mulla on uusi mattokin myös. Aika maksimaalinen. Joo. Tällaista täällä. Sitten tässä on eteisen tommonen lipasto. Jos ei mahtunut mun huoneeseen enää, niin se on nyt tossa. Siellä on tää Sallan vaatteita, kun sitten ei oo kaappeja. Magritte. Sitten seuraavaksi on Sallan huone, jossa Sallalla ei ole ollenkaan... Apua, missä täällä on valokatkaisija? Täällä. Sallalla ei ole täällä ollenkaan kaappeja, joten sillä on kaikki kamat vielä ihan jossain laatikoissa. Täällä on vähän tämmöistä sekasta, mutta tässä on siis Sallan huone. Salla sai valita se, kumman se haluaa, ja se halusi missä ei ollut kaappeja, ja se mua ei saa syyttää. Täällä on pesukone päällä, niin täällä humisee hirveästi. Yritän puhua kovaa. Täällä on meidän vessa, joka on varmaan 3/3 siitä edellisestä vessasta, mikä on kyllä hirvittävän masentavaa. Mutta tää on niin paljon puhtaampi ja just varmaan rempattu pari vuotta sitten. Jee, mun pesukone ja tavaraa. Tässä tuli niin paljon huonompi talovideo kuin edellisen kerran, mutta ei se haittaa. Täällä on meidän keittiö, missä on myös kaikki ihan levällään, koska mä en jaksanut siivota ja musta oli turhaa. Keijo toi Sallalle ton soittimen. Päästään soittelemaan taas. Ja sama pöytä kuin ennenkin. Toi valkoinen siksakkihylly lähtee tosta. Mä en tiedä jääks noi tikkaat tohon vai mitä Sallan on meinaa tehdä. Joo. Tää on ihan uusi tää keittiö. Tää on ihana. Tää on niin hieno verrattuna siihen edelliseen vai mitä. Menen taaksepäin, niin ehkä näkeekin jotain. Eikö ole hieno? Jee! Joo. Mä oon ainakin iloinen tästä. Ja siis oikeastaan tuolla suunnassa suoraan edespäin periaatteessa on yliopisto. Mut siis jos menis tästä parvekkeelta ulos, niin mä en halua, tai siis sitä ei oo parveketta eka kerros. Jos menis tästä ulos ja ei tonne tielle, niin sitten näkisi niin kuin tuolla oikealla yliopisto. Eli siis mä asun ihan sairaan lähellä yliopistoa. Tämmössä tosi söpössä kämpässä. Mutta joo. Tällaista siis on minun ja Sallan luona. Sallaa ette nyt näe, mutta ootte kyllä nähnyt sen kuvan jo joskus. Jännittävää vai mitä? Tosi huono video. Mä lopetan nyt tähän. Hei hei! Nähdään taas.